Morjesta, ystävät hyvät, tilaajani ja muut mukavat, hei. Haluan toivottaa kaikille tilaajille ja nykyisille tuleville, hei. Hyvää juhannusta! Se on huomenna, mutta nyt on aatonaatto. Muistakaa, hei, älkää hukkoko, ajakaa varovasti. Muistakaa etäisyydet, pitäkää toisista ja lapsista ja kaikista huolta ja vanhemmista. Hei, ei muuta kuin mahtavaa Jussia ja lämmintä kaikille. Terveisiä Arska. Se on morjens.